Se olisi Jusu täällä taas. Tykkäätkö sä random Nintendo-lootista? No meikäläinenkin tykkää random Nintendo-lootista. Mä näytän tänään, miten tämmösiä saa ilmaiseksi. Eli täällä on tämmönen siisti Animal Crossing kassi. Tää on oikeesti, tää on tosi vitun siisti. Mä kannan mun Switchi aina tässä. No joo, nää on aika boring. Täällä on jotain ikkunatarroja. Tää on aika siisti. Tää on tämmönen niinku kotelo Switchille, minne saa niinku monta peliä, ettei tarvi kannella useampaa pelikoteloa messissä. Tosi kätevä, jos ostaisin fyysisiä pelejä. Mut en osta. Sitten täällä on Pikmin pyyhe. En mä tiedä, tää ei nyt semmoseks kunnon pyyhkeeks oikein mee, mutta kyllä tässä voi käteensä niinku pyyhkiä. Sitten täällä on kans tämmönen Mario bagi. Tää on tosi siisti. Täällä on Yoshi kanssa. Se on tosi tärkeä olla. Oikeesti tosi tärkeä olla. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, on tämmönen Zelda-avaimen perä. Tää on ihan vitun siisti. Ja tää hohtaa pimeessä. Ja tosiaan näitä voi saada aivan täysin ilmaiseksi. Sä et tarvii mitään muuta kuin sun puhelimen ja internetyhteyden. Ja meitsi nyt selittää, miten tää toimii. Okei, mulla on tässä Switchi auki. Mutta tosiaan sä et tarvitse Switchiä. Etkä sä tarvitse Nintendo Onlinea. Niillä saa noita pisteitä myös. Mutta sä et tarvii niitä. Eli sä pystyt tekemään nää kaikki samat jutut noissa Nintendon kännykkäpeleissä. Ja mä näytän vähän myöhemmin mitä. Siinä niitä pisteitä tulee, koska mä kirjauduin sisään. Eli käytännössä tää idea on tää, että Nintendo-peleissä, Switchillä ja puhelimella on tämmösiä niinkun erilaisia taskeja, mitä pitää tehdä. Nää on aina ihan vitun helppoja. Leikin niinkun Usetis-app. Mä sain just siitä pisteitä. Ton voi tehdä kerran viikossa. Sä kirjaimellisesti vaan avaat tän. Sitten täällä on esim. Use Save Data Cloud. Sä vaan tallennat jotain jonkun pelin savein pilveen. Kirjaimellisesti meet tallentaan pelin, suljet sen ja sit se autosaveaa nettiin. Boom. Siitä saa pisteitä. Pelaa jotain peliä, missä on online. Käy pelaa yksi Mario Kartti netissä. Täällä on just, et pelaa Nessillä. Okei, okay, mennään pelaamaan. Noniin. Me kuoltiin, me pelattiin sitä ihan sekunti. Katsotaas linnut hiljaa. Onko tää tarpeeksi, saadaanko me siitä pisteitä? Noin. Siinä me ollaan just ansaittu pisteitä. Ihan, siis ihan vitun vaikeeta, ihan helvetin vaikeeta. Ja nyt mä näytän sen niin kun, mistä ne tuotteet sitten saa. Eli täällä on tämmönen nettisivusto kuin mynintendo.com. Ja täällä te näette, meillä on näitä harmaita kolikoita ja meillä on täällä näitä kultaisia kolikoita. Nää kultaisia saa, kun sä ostat jotain. Ihan pikkusen sit niillä saa jotain niinku euromääräistä alennusta peleistä, mutta me ollaan kiinnostuttu näistä harmaista kolikoista. Mitä mä tienasin just 215 avaamalla mun Switchin ja pelaamalla vähän Kirbyä. Teidän pitää tehdä tosiaan niin kuin tili tänne. Ja sitten, kuten te täältä näette, niin täällä on näitä kännykkäpelejä, mistä voi saada pisteitä. Eli tosiaan ei tarvii Switchiä, pelkkä puhelin riittää, ja te pystytte tekemään näitä. Ja nämä on kaikki äärimmäisen helppoja. Kato, sä saat 300 pistettä siitä, että sä niin kun liität Nintendo-accountin vaan Animal Crossingiin. Ja sitten täältä saa niin kun tämmösiä jotain camper-requesteja tekee joka viikko, niin niistä saa pisteitä. Ja tosiaan täällä on jotain Fire Emblem. Ei mitään hajua, mikä peli se on. En pelaa puhelimella pelejä, mä oon pahoillani. Ja sitten täällä on Super Mario Run. Sitten suurin osa näistä on ilmaisia, mutta kuten näette, esim. Nää maksaa. Tässä lukee Full Game Required, eli sä joudut ostamaan kympillä sen pelin. Mutta kuten huomaatte, se on nää ihan muutama alin tästä. Ja täällä on muutenkin saa näitä pisteitä. Kuten huomaatte, niitä saa aika helposti joku 50-100. Kerralla. Sitten kun te olette yhdistänyt teidän Nintendo-accountin siihen peliin, ne pisteet ilmestyy automaattisesti tänne. Täältä voi mennä Redeem Points. Sä voit saada noihin mobiilipeleihin asioita. Täällä on jotain vitun taustakuvia, mutta miksi sä halusit jotain taustakuvia? Ei, me mennään My Nintendo Store Rewards. Ja kuten huomaatte, täällä on tuttuja esineitä. Täällä on tää Pikmin pyyhe, kyllä. Se maksaa 500. Ja kuten te nyt saatoitte niinku arvaa tosta, niin 500 on aika vähän oikeesti. Se on joku 5 tämmöstä questia täältä akuutisti. Sillä saa jo tommosen. Sitten tää maksaa 600. Toi bagi on 600. Mulla oli kans tämmönen Kirby hiirimatto, mut myin sen vitulliselle ylihinnalle mun eksälle. Ja tosiaan joo, täältä näitä saa. Täältä sä sitten meet vaan tänne näin ja sitten lisäät sen bagiin. Mun pitäisi kirjautua sisään, että mä voin lisää sen bagiin. Mä tiedän, titlessä lukee, nää on ilmaisia, mut ne ei oo ihan ilmaisia. Tässä on pieni kätsi. Sä joudut maksamaan 3 euron postituskulut. 3 euroa Suomeen. Miksi mä mietin, että mä voin pistää titlen, että nää on ilmaisia, on se, että postitus Saksasta yleensä maksaa ihan vitusti enemmän kuin 3 euroa. Ne tulee niinku siis kotiovelle asti. Että sä maksat siitä postituksesta, mutta ne tuotteet on ilmaisia. Mutta joo, 3 eurolla ne tulee sun himaan. Ja voit tosiaan tilaa täältä niin monta asiaa
kerralla samaan pakettiin kuin huvittaa. Että joo, kannattaa oikeasti varsinkin, jos sulla on Switchi, niin hyväksi käyttää tätä real life häkkiä, koska tää on hyvää luuttia. Tää on oikeasti hyvää luuttia ja Ninnen on jutut maksaa aina ihan vitusti sit joskus tulevaisuudessa, niin jos et ikinä avaa näitä paketeista, niin ne saattaa maksaa joku päivä tosi paljon. Ja tosiaan nämä tuotteet aina vaihtuu täällä sivulla, että tänne tulee aina kaikkea uutta ja tämmösiä, mitä ei ole saatavilla, niin ne ilmestyy saataville jne. Eipä meikäläisellä oikeastaan mitään muuta. Toivotaan, että tää Kirby Bag tulee joku päivä tänne ostettavaksi, koska toi näyttää tosi siistiltä, et ei mulla oikeastaan muuta. Se oli Jyskälä täällä taas, kiitos ja moi.